Morjes, tervetuloa taas tähän rukousviikkoon mukaan. Mulla on etuoikeus olla täällä lähetystyöntekijän kanssa. Mikä sun nimi oli? Jorge Vega. Vieläkin on sama. Ei ole muuttunut. Tai Jorge tai Jorge, kun tässä lähetyskentällä. Joo. Joo. Me haluttaisiin Jorgen kanssa rukoilla sitä, että lähetys kipinä saisi syttyä oikein liekiksi. Ja meidän helluntaiseurakunta on ollut lähettämässä ihmisiä jo pitkän aikaa. Ja nyt melkein koko historia niin. Nyt on täytyy niin 100 vuotta. Tämä lähetyshistoria niin on melkein samantyyppinen. Niin on ollut kaikissa paikassa, Uruguayissa paljon, mutta Afrikassa, niin Aasiassa, että monissa paikassa on ollut, Euroopassa myöskin. Tällä hetkellä meillä on Taimaassa ja Espanjassa ja niiden puolestakin haluamme rukoilla, mutta niin kuin sä sanoit sen liekkien puolesta, että se sammuisi, että ne sais syttyä, roihuta. Joo, voit rukoilla meidän kanssa ja mitä sulle sitten mieleen tuleekin, niin jatkaa rukousta tämän päivän aikana lähettien puolesta. Me Herra, tuodaan lähetit sun kasvojen eteen. Sä tiedät heistä jokaisen, missä he tällä hetkellä on. Me siunataan heitä. Me Herra, pyydetään sun antamaa viisautta ja johdatusta heidän elämään. Me Herra, pyydetään myös sitä, että sellainen uudenlainen lähetys tuli, saisi syttyä seurakunnan keskellä. Ja sä voisit, Herra, nostaa uusia lähettejä, uusia sun valtakunnan työntekijöitä. Kiitos Herra, mitä sinä vaikutat. Halleluja. Herra, me siunataan myös niin tämän kuin lähetyskunta meidän seurakunnassamme. Se, joka tällä hetkellä on ja se, joka on ollut niin monta vuotta, että on tehnyt kaikilla tavalla niin kuin tämä lähetyskirppari ja lähetysmyynti ja kaikki, mitä olen tehnyt meidän seurakunnassamme. Että kiitos siitä, Herra. Sytytään jeki, Herra, että tämä ei ikinä sammuisi, Herra, että aina olisi ihmisiä, jotka haluaisi vielä vetää eteenpäin, niin kuin tämä Kairos-kurssikin auttaa niin paljon siinä. Herra, kiitos, että meidän seurakunnassamme on tämmöinen lähetysliekki, joka oikeasti elää. Ja me halutaan rukoilla sen asian puolesta, koska ei ole itsestään selvä, Herra. Sinä olet antanut tämmöinen lahjan meidän seurakunnalle, Herra. Ja sinä pystyy vain sen tukea ja viedä eteenpäin. Kiitos paljon tästä lahjasta, Herra. Aamen. Kiitos rukoushetkestä. Ja kiitos teillekin, kun olitte mukana tänään myös. Tervetuloa myös huomenna mukaan. Huomenna uusi video ja uusi rohkaisu. Aamen. Siunattua loppupäivää. Ja alkaa unohtaa lähetys. Työtä. Työtä.